Nyt jo 7. kerran järjestetty Suomen olutmestarikilpailu kokosi taas yhteen suomalaisen oluenkaadon kerman. Tuttuun tapaan alan ammattilaiset kisasivat oluttietoudessa ja juomankaadossa sekä tarjoilussa. Varsinaisessa finaalissa toisistaan otti mittaa kaikkiaan 5 kilpailijaa. 3. kerta toden sanoo Jani Suomalainen. Juontajatkin tuossa pikkasen nostivat esille kisa-aikana, että tästä oli vähän semmoista etelä vastaan pohjoinen asetelmaa. Mitkä on fiilikset nyt, kun voitto tuli kotiin? Tosiaan, että tuossa oli tommoinen vähän Rolla vastaan Helsinki-asetelma tietyllä tavalla, mutta onneksi tuossa nyt kaikki on tuttuja tai kavereita keskenään, niin hyvällä fiiliksellä, mutta ihan mahtavaa niin kuin voittaa tää. Se oli jännittävää olla tuomarina, mutta kyllä se oli selkeästi jännittävää olla kilpailijanakin. Mutta hattua nostan kaikille. Musta on ihana päästä testaamaan tuommoisten hyvien ja itseään kehittävien oluttarjoilijoiden taitoja, kun itsekin just asiakkaina tykkään aina kysellä ja sellainen tyypillinen tapa meidän baaritiskille, että mitä sä haluaisit mulle myydä. Minkälaista olutta suosittelisit kylmiin ilmoihin nyt näin talvea kohti liikuttaessa? No talveen kohti totta kai tämmöiset vähän tummemmat ja täyteläisemmät, tuhdimmat oluet, että stoutit ja portterit, tekee vaikka Karjalan pataa, niin laittaa sen pullollisen portteria sinne sekaan, niin johon rupeaa ruokakin maistuu sitten jo ihan toisenlaiselta. Että minkälaisena ylipäätänsä näet suomalaisen olutkulttuuriin tällä hetkellä? Ei nyt enää lapsen kengissä, mutta se on kasvanut siitä, mutta kuitenkin vielä varmasti on kasvuvaraa. Vuodenvaihteen jälkeen alkoholijuomien mainonta yleisillä paikoilla kielletään kokonaan ja alkoholiverotusta kiristettiin viimeksi vuoden alussa. Millaisina näet tämän hetkisen alkoholipolitiikan ja verotuksen vaikutukset olutkulttuuriimme? No, tällä hetkellä me ollaan, jos vähän laajemmin katsoo alkoholipolitiikkaa, tilanteessa, jossa alkoholin kulutus säilyy jotakuinkin saman suuruisena, mutta sitten ne perinteiset yhteiskunnan rajoituskeinot, eli verotus ja sääntely, niin niiden avulla haittoihin vaikuttaminen on tullut tiensä päähän. Tuijotetaan sitä absoluuttista alkoholimäärää, eikä se, että minkälaista alkoholia ihmiset juo ja millä meiningillä. Mitenkä suuri oluen ystävä sitten itse olet? Kyllä mä oon oluen juoja nimenomaan. Hanna-oluta tykkään juoda hyvissä olutravintoloissa.